Part 1. Noi auttaa kyllä muuten nyt vielä aika hyvin. Tiivistyy hyvin. Joo. Muistikortti käy. Puhu vai yli? Ammu yli. Nyt se tulloo kaappinen muuten. Sanoppa, ootetaan sen verran, kun se tulloo, niin katsotaan, nyt saa lähteä muuten sun sukat. Herran jumala! Nyt taas pikkuinen. Jumalauta, että löi korvat. Ai vittu, kun sä tumaa. En kerännyt kuuloon. Ai! Ei ottanut kippäästi ollenkaan. Siinä on takakorkin kuva. Taasko sä lähti se peräkorkki? Ei särky. Ei särky.